Huomenta ja tervetuloa seuraamaan meikäläisen päivää Berliiniin. Päivä numero 2 käynnistyy nyt. Ja kello tällä hetkellä yli 10. Me ollaan tossa aamupalaa syöty, oltu hetki koneella. Ja kohta olisi tarkoitus lähteä tonne ulos vähän kiertelemään. Meidän oli aluksi tarkoitus käydä jossain musiikkisalissa, jossa piti olla joku tämmönen ilmainen musiikkiesitys, joka kuulemma todella suosittu. Ja tässä hetki sitten tarkistimme asian. Ja siellä on tänään kuoroesitys. No kuorolaulan tai meitä kumpaakaan kiinnostaa, joten me nyt skipataan toi ja lähdetään tekemään jotain muuta. Ja jos et ole nähnyt vielä aikaisempien päivien videoita, niin mä laitan linkkiä tonne ylös ja sitten tonne alas. Niin käy ihmeessä kurkkaamassa, mutta nimittäin tullut joka päivältä videota, niin pysyt vähän kärryillä siitä, että mitä kaikkea tämän reissun aikana on tapahtunut. Ja eikä siinä, tervetuloa seuraamaan meikäläisen päivää. Katsotaan mitä tää päivä tuo tullessa. Tultiin äsken District Coffee-nimisestä kahvilasta ja se oli ihan supermakea paikka. Tai siellä on niin kuin viihtysää, se oli makeasti sisustettu, tykkäsin todella paljon. Niin vietettiin siellä tovi ja nyt me tultiin tänne jonnekin joen rantaan. Ja tuolla on paikka, josta Johanna on puhunut koko ajan. Ja tämä kirkko on kuulemma vitun iso kirkko. Sen takia olemme nyt katsomassa sitä. Ja sit katsotaan minne matka jatkuu. Mut siis tää alue millä me nyt ollaan, niin tää on jotenkin ihan älyttömän makeat aluetta. Tai täällä on niinku paljon katutaidetta. On vanhaa, on uutta. On kaikkea mahdollista. Tai niinku graffiteja, taideteoksia ja siistiä, rumaa. Niinku semmonen sopiva kombo kaikkea. Niin tää on ihan älyttömän kiva paikka. Plus että täällä paistaa aurinko. Kippis. Siis me löydettiin täältä ihan älyttömän makea puistoalue, niin kuin ihan tässä läheltä, missä me niin kuin majoitutaan. Ja siis nämä maisemat täältä, niin kuin täältä näkee koko kaupungin. Tää on ihan valtavan kokonen, täällä on vesiputous ja ihan superhalpaa jäätelöä, niin kuin euron pallo. Kyllä kelpaa. Vai mitä Johanna? Joo. Haluatko kertoa nyt MPn tästä päivästä? Oikein kiva, ei väsytä yhtään. Ei satu edes jalkoihin, siis me ollaan kävelty tosi vähän tänään. Ja... Joo. Eli siis toisin sanoen Johanna yrittää sanoa sitä, että ollaan kävelty ihan helkutin paljon tänään. Mutta on jalkoihin... oikeasti kiva päivä. On oikeasti kiva päivä. On kiva päivä, mutta jalkoihin sattuu aivan pirun paljon. Siis me ei meiltä päästä tänne enää eteenpäin. Mutta on ollut hauska päivä. Siis oikeesti, vaikka mä oon varmaan joka ikinen päivä valittanut siitä, miten kipeät mun jalat on päivän jälkeen, niin voin sanoa, että ne ei ole vielä kertaakaan ollut näin kipeät. Siis me ollaan niinku laahustettu tuolla tänään menemään niinku 3 tuntia sen jälkeen, kun jalat sanoi itsensä jo irti. Ja me ollaan vaan niinku oikeesti niinku suurin piirtein kontattu tuolla eteenpäin. Mutta päivä alkaa nyt olla niin kuin siinä vaiheessa, että me ollaan päästy hotellille, me ollaan saatu ruokaa, mehän ei siis jaksettu mennä edes minnekään syömään, vaan me mentiin kauppaan ja ostettiin itsellemme salaatit ja nyt on aika syödä. Katsotaan sit mitä päivä tuo tullessa, mutta kattokaa, mä oon palannut. Niin kun aurinkorasvat on mukana, ne on tuolla kuule vessassa valmiina odottamassa, ei ole päällä, mutta palannut olen. Niin kuin hienoa, mut joo, nyt sitä ruokaa ja oikeesti niin kuin, en tiiä. Mun jalat on vaan niin kuollut. Mä haluan vettä. Kuvia saatu nyt editoituu, itseasiassa mulla on postauskin täysin valmiina, se on niin kuin oikeesti julkaisuvalmiina. Ainoa ongelma tässä on vaan se, että tässä meidän huoneessa ei niin kuin yksinkertaisesti toimi netti. Ja se on jotenkin aivan todella ärsyttävää. Siis mä oon pelannut puhelimella puhelinpelejä. Mä en ikinä pelaa puhelimella. Nyt mä oon pelannut ihan vaan sen takia, että kun täällä ei toimi netti. Tässä huoneessa ei voi niin kuin tehdä mitään. Meillä ei toimi edes telkkari. Meillä on täällä telkkari. Mutta se telkkarikaan ei toimi. Siis tässä huoneessa ei ole niin kuin minkäänlaista tämmöistä niin kuin mediayhteyttä. Siis oikeasti olisi jopa parempi, että sitä nettiä ei olisi ollenkaan, kuin se, että se nyt on,
ja se ei vaan yksinkertaisesti toimi. Ja koska se ei nyt toimi, niin meidän toimia samoin kuin Johanna äsken teki, eli sillä meni hermot nettiin ja se meni nukkumaan kello 10. Ja nyt meidän toimia samoin, eli on aika laittaa tämä video pakettiin ja mä lähden kanssa nukkumaan. Katsotaan, josko se huomenna toimisi vähän paremmin toi netti. Tai sitten mä oikeesti menen tonne viereiselle niin kuin metroasemalle päivittämään blogin. Koska siellä on netti ja se toimii ihan saakelin hyvin. Mutta joo, tältä erää tämä video on tässä. Nyt on aika laittaa tämä video pakettiin, tää päivä pakettiin. Kiitos, että katsotte videon. Muistakaa heittää peukkoa, jos tykkäsitte. Tilatkaa kanavaa, jos tää vielä tilannut. Ja alhaalla löytyy kommenttiboksia. Jatketaan siellä keskustelua. Kertokaa ihmeessä, mitä tykkäsitte tän kerran matkavlogista. Ja menehän sitten seuraavan videon parissa. Se on siihen asti. Moi moi!